Kaikki alkoi vuonna 2009, kun mä opiskelin tiimiakatemialla. Ja musta tuli vähän vahingossa yrittäjä, että mun intohimoinen harrastus muuttui liiketoiminnaksi. Mä rupesin kiinnostaa, että millä tavalla ravinteikkaampi ruoka vaikuttaa mun fyysiseen suorituskykyyn ja millä mä voin parantaa mun terveyttä. Kun mä tapasin Maria, mä tajusin sen, että keskittymällä vain foodiin, niin mä pystyn vaikuttamaan huomattavasti enemmän niihin asioihin, mitkä on mulle tärkeitä. Ja me ollaan pystytty tekemään valtavasti niitä asioita, mistä mä osasin ehkä vaan haaveilla. Muistan, kun mä olin ensimmäisen kerran Etelä-Amerikassa ja mulle tuli semmoinen fiilis, että ei vitsi, että niinku, kun mä näin ne ihmiset siellä, ne oli iloisia ihmisiä, ne eli hyvin pienellä, niin mulle tuli heti semmoinen fiilis, että mä haluan ostaa teiltä kaikki nämä raaka-aineet, mitä te pystytte toimittamaan, että mä yritän vaan sitten tehdä parhaani myydessä ne eteenpäin. Mutta mä tunsin niin suurta kiitollisuutta niitä viljelijöitä ja kohtaa, miten ne kohteli luontoa, miten heitä kohdeltiin ja miten iloisia he oli siellä. Me tehdään tiivistä yhteistyötä eri paikallisten viljelijäyhteisöjen kanssa. Filippiineillä meillä on kumppani, kuka organisoi ja rakentaa porakaivoja, josta ne viljelijät ja se koko yhteisö hyötyy. Ne saa sieltä puhdasta juomavettä. Indonesiassakin, kun mä olin käymässä meidän koukossokerikumppanin luona ja viljelijöiden luona, mä vietin päivän siellä. Se on semmoinen hetki, mikä on jäänyt mulle niin kuin ikuisesti mieleen. Ja se oli kiva nähdä, että se isä kiipää aina aamulla 6 aikaan, kun aurinko nousee sinne puuhun ja kerää sen koukoksen. Ja sit se äiti keittää sen päivän aikana kasaan ja jauhaa sen sokeriksi. Ne perheet tekee käytännössä noin 5-8 kiloa päivässä sitä koukossokeria, ja se on täysin käsityönä tehty. Ja meidänkin koukossokerit, mitä me tuodaan, niin se luo suoraan ja työllistää satoja pieniä perheviljelijöitä Indonesiassa. Me valmistetaan ja jatkojalostetaan suuri osa tuotteista itse meidän kotikaupungissa Jyväskylässä. Ja pelkästään meidän tuotannollinen toiminta tarjoaa työpaikkaa useammalle 10 työntekijälle meidän kotikaupungissa. Meidän tuotekehitys pohjautuu pitkälti siihen, että minkälaisia tuotteita me itse halutaan käyttää. Mitä isommaksi me kasvetaan, sitä enemmän meillä on mahdollisuus vaikuttaa moniin asioihin. Me pystytään ihan eri tavalla haalimaan kapasiteettia, valmistaa ja jatkojalostamaan erilaisia tuotteita eri raaka-aineista. Me halutaan parantaa ruokakulttuuria tuomalla kestävämpiä ja parempia valintoja. Meiltä löytyykin tällä hetkellä yli 200 erilaista luomutuotetta joka päiväiseen käyttöön. Foodin on se, millä me pystytään tekemään kaikki ne asiat, mitä mä oon aina halunnut tehdä.